On vaan paljon iisikoita täällä. Niin on. Ei ole pelkää kuumaa, eivätkä mitään. Nyt rupes paistumaan. Pitäisikö saattaa vähän öljyä? Mitä öljyä? Joo. Kato, siinä on hyvää väriä siinä. Good smell. Vielä vähän. Mitä sitten putsata vähän ja panna mitä? Vähän leikkaa. Joo, raaputetaan sitten vaan öljyä. Ja sitten kun ruvetaan tekemään uudestaan, äskenkin mä laitan vettä. Keitin siinä vettä. Vai että isi? Se on hyvä. Mm-hmm.